Tämä on Eroklinikka podcast. Eropuhetta erouteliaille. Tässä jaksossa käymme läpi eron suurimpia virheitä ja kerromme yli vuosikymmenen kokemuksistamme erojuristeina. Tuu kuuntelemaan. Noniin, Eroklinikan podcast jatkuu, Hanna. Mä en kestä. Tätä mä oon odottanut, että me päästään jatkamaan tätä. Meidän eropuhetta erouteliaille. Kerro, kuka on eroutelias? Mikä on erouteliaisuus? Eroutelijat, kaikki ovat erouteliaita ja kaikkien pitäisi olla erouteliaita. Niin kauan kun olet parisuhteessa, niin myös eron tulisi sinua kiinnostaa, että mitä siinä sitten tapahtuukaan, jos ero teidän kohdalle tulee. Oikeastihan se on just niin, että me asianajat ja juristit me ollaan niinku varauduttu kaikkiin pahimpiin skenaarioihin, koska se on meidän työtä. Meidän päivätyötä on se, että me niinku nähdään ja hoidetaan siis worst case skenaarioita jatkuvasti. Mutta tavallisesti ihmiset välttämättä ei semmoiseen niinku ryhdy, kun ne elelee siinä vaaleanpunaisessa kuplassa ja tuolla iloisesti kulkee Helsingin katuja ja sitten me taas nähdään kaikissa vaaroja ja kompastuskiviä. Mutta siis tosiasia on se, että eroon voi varautua etukäteen ja siihen, vaikka ei ole se koskaan eromassa, että mä en koskaan ero, mä menen naimisiin ja haluan olla loppuelämän tämän ihmisen kanssa, niin siis tietohan on se, mitä niin kuin tarvitaan, että voisit selviytyä, jos tulee jotain ennalta arvaamatonta. Niin kuin mä oon monesti jo sanonut, että mehän niin kuin varaudutaan esimerkiksi omaan kuolemaan, eikä pidetä sitä sillain niin kuin traagisena pohtia sitä. En tietenkään pohdi niin kuin sillain, mutta että mitä sitten tapahtuu, jos mulla on kuitenkin lapsia ja sillä lailla pitää miettiä niin kuin järkevästi niitä järjestelyjä, niin samalla tavalla niin kuin erouteliaana voi miettiä sitä, että mitä sitten jos tapahtuu ja miten me hoidettaisiin lasten asiat. Ja tämän niin kuin kokemuksen perusteella, mitä sullakin ja mullakin on niin kuin yli 15 vuotta näitä lapsijuttuja ja huoltoriitoja ja riitaisia osapuolia ja eroja katsonut ja seurannut vierestä ja hoitanut, niin se, että jos sopii ja niin kuin tietää etukäteen, tietää jo silloin parisuhteen aikana asioista, ja sitten sopii ja pystyy niin kuin eron hetkellä ja niissä vaikeissa tilanteissa toimimaan niin kuin tietoisesti. Niin siihen me niin kuin tähdätään kaikella tällä, mitä me tehdään. Ja voi olla vähän huumoria välillä mukana, eikä niin vähäkään, mutta se on se pointti. Että ihmiset, niin kun tulee vaikeuksia elämässä, niin pystyisi toimimaan tietoisesti ja tekemään niin kuin tietoisia ratkaisuja. Ja sitten myöskin sitä omaa niin kuin tunnemyrskyä jotenkin niin kuin koordinoida ja siellä seilata sillä lailla, että tekee tietoisia valintoja eikä ajaudu niihin karikoihin. Parisuhteesta, jos mä juttelen asiakkaiden kanssa ihan vaikka perintökonsultaatiossa, niin mä aina käytän sitä samaa esimerkkiä, että avoliitto tai avioliitto, se päättyy joka tapauksessa. Se päättyy toisen henkilön kuolemaan tai eroon. Ja siinä ollaan tosi paljon pidemmällä, niin kuin sä sanoit, että ihmiset kuitenkin pystyy sitten varautua kuolemaan ja miettimään niitä asioita sen johdosta, mutta sama koskee sitä eroa, joka on toinen yhtä realistinen vaihtoehto teidän suhteenne siis päättymiseen. Yli puolet avioliitosta päättyy eroon nykyään. Niin siinä mä en näe siinä mitään muuta kuin hyvää, että selvittää ja tietää ja niin kun on tietoinen niistä ratkaisuista. Varsinkin monilla saattaa olla jo niin kuin ero takana, että on vaikka huonoja kokemuksia siitä ja tietää, että miten asiat nyt ei ainakaan pitäisi mennä. Niin sitten voi myös reflektoida niitä kokemuksia siihen, että miten voisi ehkä tulevaisuudessa toimia toisin. Musta se on järkevää. Ja sillä lailla miettiä, että kun me kuljetaan kuitenkin joka päivä, meillä on siis tietokone taskussa, niin minkä ihmeen takia, toki kissavideot on kivoja, mutta että niin kuin, meillä on niin paljon tietoa, ja sitten toisaalta googlettamalla myös voi löytyä paljon väärää tietoa, ja voi joutua semmoisiin niin kuin kaikenlaista tietoa netti täynnä. Minkä takia sitten ei niin kuin valveutuneesti selvittäisi asioita itselleen etukäteen. Koska me ollaan tällaisia negatiivisten asioiden kautta asioita lähestyviä, niin meidän ensimmäinen kysymys onkin ihan todellinen kysymys meidän seuraajalta Instagramista, että mikä on suurin virhe, mitä voi tehdä erossa? Mikä niistä? How many do you want? How many mistakes? Musta se on ihan selkeästi, jos yksi asia pitää valita, niin se, että sä jäät kiinni siihen eroon. Se on mun mielestä myös niin kuin suurin virhe, mitä voi tehdä, on se, että poteroituu siihen omaan näkökulmaan ja siihen, miten asiat meni tai olisi pitänyt mennä ja jotenkin jämähtää semmoiseen tilaan, josta ei pääse sitten eteenpäin. Tekee karhunpalveluksen itselleen erityisesti, mutta myöskin tietenkin läheisille ja varsinkin jos on lapsia ja muuta, niin jää semmoiseen niin kuin looppiin siitä, että ei pääse eteenpäin elämässä. Jää käsittelemättä ero ja se
mitä kaikkea se eron käsittely voi niin kuin tuoda lisää arvoa elämään. Sen lisäksi, että pääsee erosta eteenpäin, niin se, että jämähtää paikoilleen. Sen jälkeen, jos jämähtää paikoilleen ja ei käsittele eroa, jää siihen niin kuin jumiin, niin oikeastaan kaiken maalaa semmoisella niin kuin, vähän niin kuin katkeralla pensselillä. Mukaan lukien sen eksän, joka voi hyvin olla vaikka lasten toinen vanhempi. Niin sitten se, että kaiken niin kuin näkee ja käsittelee sen eron kautta semmoisella hyvin negatiivisella, yksipuolisella näkemyksellä. Ja sitten niin sitä kauttaan ihminen ei pääse niin kuin elämässä eteenpäin. Mutta siinä onkin just se, että sä voit jäädä kiinni siihen eksään siis sillä tavoin konkreettisesti, että sä pyrit niin kuin kaikin tavoin vaan vuosien jälkeen vaikeuttamaan hänen elämäänsä. Ja sitten se loppuu ehkä oikeuden päätöksellä tai siihen, että eksä sanoo, että nyt riittää. Mutta sitten toinen osa on se, että vaikka et sä olisi alun perinkään kohdistanut tätä roikkumista tai kiinni jäämistä siihen eksään, niin sä et siinä omassa työssä pääse eteenpäin. Ja ne ajatukset kuitenkin jää junnaamaan ja sillä tavoin sä jäät kiinni itsesi sisällä siihen eroon. Ja kyllä se siinä vaiheessa sitten väistämättä varmasti heijastuu läheisiin ystäviin ja muun muassa tuleviin parisuhteisiin. Ja erossa saa niinku kaikesta riidan aikaiseksi. Et siinä huomaa sitten, että jos ei niinku pääse erotyössä eteenpäin, niin oikeudenkäynnin esimerkiksi huomaa sen, että okei, on vaikka niinku avioero on haettu ja se on jo tuomittu ja sitten on vaikka sovittu osituksesta tai jaettu yhteinen omaisuus jollain muulla tavalla ja sitten on vaikka lasten asiat ehkä jopa selvitetty ja sitten on vaikka joku yhteinen asunto ja muuta, niin aina löytyy joku auton rengas, joka löytyy jo toisen tallista ja sitten siitä pitää niinku tapella. Niin, se on myös hyvä muistaa, että niin kauan, niin siis myös niille, joihin se kohdistuu, että jos eksä jatkuvasti niinku riitelee jostain, niin on hyvä muistaa, että toi niinku tapa pysyä toisen ihmisen elämässä jollain tavalla kiinni on myös riitely. Että sä voit niinku riitelemällä asioista, niin säilyy jotenkin niinku ajankohtaisena sille toiselle, myös negatiivisten asioiden kautta. Ja siitä huomaa just, että silloin ihmiset ei ole päässyt erossa eteenpäin ja että aina löytyy, että okei, me saadaan sovittua asioita paljonkin, mutta että aina löytyy joku uusi juttu. Joku onkin joku vanha velka tai joku kauppakuitti tai joku riidan aihe, niin siitä huomaa, että ihmiset ei pääse eteenpäin. Ja monesti jopa siis niin kuin tuomioistuimissa oikeudenkäynneissäkin käy ilmi. Ja on muutamat tuomarit tosi hyvin sit saattaa sanoa ihan, että hei, että nyt niin kuin ei voi uhriutua esimerkiksi, että tämmöinen uhrin asemaan asettuminen erossa on tosi haitallista. Ei pelkästään niin sille toiselle, koska eihän se toinen niin haittaa hänen elämäänsä ja näin, mutta ei se niin kuin takaisin tule, jos ei se takaisin tule. Niin itsellessähän sä teet siinä hallaa, että sä jatkuvasti niin kuin. Ja sit voi ehkä reflektoida myös itse katsoa peiliin, että minkä takia joka ikinen asia, mistä me niin kuin väännetään, niin miksi me väännetään niistä. Miksi pitää kaikesta riidellä. Mutta ero vaatii työstämistä itsensä kanssa. Ero vaatii toki myös sen työstämisen niiden henkilöiden välillä, jotka eroaa. Että siitä päästään niin kuin jotenkin sellaiseen ymmärrykseen, että mitä tässä tapahtuu ja miksi tämä liitto päättyy eroon. Kaikki ei sitä keskustelua kykene käymään ja me ollaan paljon siitä puhuttu, että se on niin kuin yksi sellainen suuri indikaattori sille, että miten vaikea siitä eroprosessista tulee, jos toinen esimerkiksi kieltäytyy käymästä sen erokeskustelun. Mutta se on keskustelu, jonka myös pitää tulla päätökseen, että jossain vaiheessa se ero niiden henkilöiden kesken on puitu sillä tavoin, että ei sitä tarvitse työstää 10 vuotta. No nyt heitän tämän 10 vuotta niin kuin semmoisena esimerkkinä, kun mä ajattelen, että jos 10 vuoden päästä pitää työstää eroa, niin sitten on mennyt liian pitkä aika. Niin, tai joskus ei 3 tai 5. Niin. Mutta ei ole mitään sellaista ehdotonta aikarajaa, mutta se on niin kuin semmoinen aika varma, että sit siihen on jääty kiinni. Ja toinen on sitten se työ, mitä pitää tehdä itsensä kanssa, ja se on raskasta. Se on ihan tosi raskasta, ja tosi moni eron läpikäynyt tarvitsee siihen apua. Ihan ammattilaisen apua. Ja se voi olla hyväkin ihan senkin takia, että vaikka ei ole niinku mitään suurempaa sellaista tunnemyrskyä asioita käsiteltävänä, niin jotta sä et kuormita sitten esimerkiksi niitä läheisiä liikaa niillä asioilla, niin sulla on joku, kelle voit puhua. Ja mä oon ammattilaisavun kannalla. Mä oon sitä mieltä, että kaikkien, joilla on vaikea ero tai kokee vaikeaksi sen tilanteen, niin kannattaa hakeutua ammattilaisten pakeille, että heillä on sitten enemmän niitä voimavaroja ja keinoja sen asian käsittelyyn. Niin ja sitten myös ihan senkin takia, että ei rasita niin kuin läheisiä ja kaikkia kavereita ja jatkuvasti niin kuin puhu sitä luuppia. Ja sä et kuitenkaan niin kuin ystäviltä läheisiltä saa sitä samanlaista tukea kuin ehkä terapeutilta, eroterapeutilta, joka pystyy ulkopuolisena reflektoimaan paremmin. Ja sitten sille voi ihan purkaa ihan niin kuin
turvallisesti myös sitä omaa tunnetta, joka myös on hirveän tärkeä. Mä huomaan itse, kun työskentelen oikeudenkäynneissä asiakkaiden kanssa, niin kaiken takana on kuitenkin niin kuin se tunne, että on tullut hylätyksi tai jätetyksi tai jollain tavalla petetyksi tai muuten vaan hyvin niin kuin, kokee epäonnistumista siitä, että suhde on niin kuin kariutunut, vaikka olisi itse lähtenyt suhteesta pois. Niin se pitää käsitellä, se mikä tahansa negatiivinen tunne. Yleensä sen takana sitten kaiken vihan taustalla on suru, että sitten pitää tehdä sitä surutyötä. Ja siinä mun mielestä sä sanoit tosi hyvin, että se surutyö niin kuin on, niin kuin se on työtä, niin sekään ei voi olla sellaista 24/7 tyyppistä. Niin. Se on niin kuin mikä tahansa työ, että siitä täytyy ottaa taukoja, siitä täytyy ottaa lomaa. Se ei tarkoita sitä, että se asia ei ole sulle merkityksellinen, mutta jotta sä jaksat tehdä sen työn, niin sä tarvit siitä vapaata. Mutta että se on myös sitten sellainen työ, joka jossain vaiheessa loppuu. Kyllä. Joka sitten täytyy lopettaa, koska sitten jos alkaa näyttää siltä, että menee kauhean monta vuotta eron jälkeen, niitä samoja asioita työstää yhä vain, niin sitten viimeistään, jos et ole ammattiavun piirissä, niin kehotan hakeutumaan. Ja tuosta muuten tuli hyvä asia mieleen, kun sä sanoit tästä hylkäämiseksi ja petetyksi tulemisen tunteesta, niin sehän voi olla tämä jättäjä, joka kokee näitä tunteita. Ja se onkin usein se väite meille, että hän on tullut siinä suhteessa hylätyksi jollain tapaa emotionaalisesti tai fyysisesti. Ja ne onkin ne kauheat katkeruuden tunteet ja vihan tunteet hänellä voimakkaammat, vaikka hän on lähtenyt siitä ja ilmoittanut itse, että haluaa nyt erota. Ja sitten on tosi hyvä, että kun niitä työstää niitä asioita, niin jossain vaiheessa sen työn täytyy loppua. Ja se ei tarkoita, että se on keskeneräistä, että jos ei saa kaikkia vastauksia. Koska jossain vaiheessa niin on niin kuin äärimmäisen hyvä todeta, että hei, että mä en tule koskaan saamaan tuolta toiselta niitä vastauksia. Vaikein tilannehan on just semmoinen, missä toinen lähtee vaan ovet paukkoja ja katoaa pierusaaraan. Niin että ne on niin kuin vaan hankalia, missä ei todella saa niitä vastauksia. Siinä pitää varmasti tehdä paljon töitä sen eteen, että itse jotenkin saa sen, niin kuin, sen closurein niin sanotusti. Mutta sitten jossain, kun sitä erotyötä tekee ja pääsee toisen kanssa keskustelemaan, niin voi olla, että ei koskaan saa niitä vastauksia, mitä haluaa. Ja ne ei niin kuin pakottamalla ja painostamalla ja niin kuin 10 000 viesteillä, niin ei se sieltä tule. Ja jos ei se tule, niin jossain vaiheessa pitää hyväksyä, että okei, että ehkä meillä on niin kuin eri näkemykset asioista ja tämä pitää. Niin kuin mä sanon aika usein just asiakkaille, omillekin asiakkaille ja riitaisissa oikeudenkäynneissä, että voi olla, että teillä on 2 eri näkemystä ihan samasta asiasta. Että se on niin kuin vähän kuin seiso sitten niin kuin saman huoneen toisella puolella. Että jotain tapahtuu siinä huoneen keskellä ja sä oot niin kuin huoneen toisella puolella, sä katot sitä siltä kantilta ja mä katson sitä toiselta kantilta. Ja me nähdään niin kuin sama asia tapahtuu, mutta meillä on ihan eri näkökulmat. Me saadaan nähdä jopa vähän eri juttuja siellä niistä tapahtumista. Ja ne on molemmat ihan yhtä tosi. Ainakin siksi meille. Että mä oon nähnyt sen, mutta sä et välttämättä nähnyt ihan samaa tilannetta kuin minä. Vaikka se on käytännössä niin kuin sama asia. Et siinä mielessä pitää niin kuin hyväksyä, että sillä toisella voi olla niin kuin omanlainen tarinansa siitä erosta tai parisuhteestakin. Ja omanlainen näkemys siitä. Ja jossain pitää todeta, että okei, että se on nyt... Se ei olekaan, että mun ei tarvitse korjata kaikkea, mitä se sanoo, ja mun ei tarvitse niin kuin väittää vastaan kaikessa. Toi on nyt ehkä sen näkemys ja sen tarina, ja mitäs sitten? Sitten mun pitää niin kuin hyväksyä se ja sitten siirtyä eteenpäin. Ja sittenhän sitä, kun sen työn saa niin kuin päätökseen ja sitten pystyy hyväksyä sen, että molemmilla on omat tarinat, niin silloin pystyy paljon paremmin siirtyä eteenpäin. Ja silloin siirtyy niin kuin seuraavaan vaiheeseen siinä. Avautuu mahdottomasti tilaa. Kaikki se energia, mitä menee siihen väittelyyn ja riitelyyn ja muuhun, niin yhtäkkiä onko sitten mahdollisuuksia niin kuin luoda uutta. Vaikka nyt sen saman inhottavan, ärsyttävän eksän kanssa, joka just on, niin kuin, on tehnyt väärin ja ollut huono ja ties mitä, niin hän saattaa olla sun lasten kuitenkin toinen vanhempi. Niin sitten avautuu tilaa luoda esimerkiksi tällaista yhteisvanhemmuussuhdetta. Että se voi olla ihan erilainen yhteisvanhempana kuin sun puolisona. Niin. Se voi olla aivan surkea kakkapääpuoliso. Ja sitten se voi olla kuitenkin tosi hyvä niin kuin lasten vanhempia, yhteisvanhempia, se voi toimia tosi hyvin, mutta eihän sille ole niin kuin mahdollisuutta sille yhteisvanhemmuussuhteelle, jos se jatkuvasti on kiinni tai jää kiinni niin kuin siihen, että millainen se toinen on ollut puolisona ja siihen epäonnistumiseen, miten me epäonnistuttiin puolisoina. Joo, näin kävi, mutta me on itse asiassa onnistua tosi hyvin näiden lasten vanhempina. Kyllä. Jokainen tietää niitä omia ystäviä, jotka on superhauskoja ja kenenkaan on ihan mega hauskaa olla, mutta
loppupeleissä ajattelet usein, että no soveltuvatkohan he nyt sitten tällaiseen parisuhteeseen tai perhe-elämään. Mutta ihan se on. Meissä on tosi paljon eri puolia kaikissa, että joku voi oikeasti olla tosi hyvä frendi, mutta ihan niin kuin surkea kumppani. Niin. Se voi ollakin sulle niin kuin tosi tärkeä, hyvä ihminen ja onkin tärkeä, jos se on sun lasten toinen vanhempi. Niin et sitä voi niin kuin luoda sitä yhteisvanhemmuussuhdetta, vaikka epäonnistuttiin kumppaneina. Ja sitten toisaalta hän voi olla jonkun toisen kanssa sopiva kumppani. On paljon asioita, jotka esimerkiksi tulee riitaa parisuhteessa ajankäytöstä tai asioista, joihin on sitten joku sopivampi henkilö tavallaan jakamaan niitä. Ja sekin pitää hyväksyä. Tuosta vastausten löytämisestä tuli mieleen, että hämmentävän usein just tällaisella niin kuin jankuttamismetodilla ihmiset hakee sitä vastausta, minkä ne itse haluaa kuulla. Kun sitten siinä käy yleensä niin, että jos sä saat sillä jankuttamisella ja painostamisella sitten lopulta sen vastauksen, minkä sä oot halunnut kuulla. Kun sä kuitenkin ymmärrät itse, että se ei ole se totuus, niin sitten se seuraava luuppi alkaa siitä, että no nyt sä sanoit noin vaan. Niin nyt sä valehtelet, nyt sä sanoit noin vaan, kun mä pyysin. No totta kai mä sanon, kun sä olit niinku vuoden aamua yötä jankuttanut sitä, että sanon näin. Niin se katoo se, että mihin mä sit uskon. Niin. Mikä sitten oikeasti on niinku totta, mitä mä voin uskoa. Ja silloin mennään niinku ihan väärään suuntaan siinä. Ja mä en usko, että surutyötä voi tehdä niinku valheellisten tapahtumien pohjalle. Niin. Että jokaisella on se oma näkemys, niin kuin sä sanoit, mutta totta kai joku semmoinen oma realistinen käsitys täytyy olla siitä. Ja yleensä se ei kyllä ole se, että siinä vaan se toinen on tehnyt niitä virheitä. Että jos semmoinen tilanne voi olla, se on niin kuin, tosi harvinainen ja nehän on esimerkiksi väkivaltaisuuksiin liittyvät tilanteet ja tällaiset. Mutta tässä niin kuin normaali elämässä, mihin kuuluu tietysti kaikenlaista, mutta ero lähtökohtaisesti ei ole niin toisen vika. Niin, ja sitten just sekin, niin kuin, että pitää niin kuin hyväksyä se, että molemmat, pitää osata katsoa peiliin ensinnäkin erossa. Ja sitten just se, että molemmilla voi olla niitä omia näkemyksiä, mitä on tapahtunut. Mutta se, että jos toinen sanoo sulle, että hei, tämä asia on niin kuin loukannut mua, tai tämä, mitä sä teit, loukkasi mua, tai että mä en niin kuin tästä tykännyt, niin vastaus siihen ei ole se, että ei pidä paikkaansa, että mä en todellakaan tehnyt noin, ja että sä voi loukkaantua tommosesta. Se ei voi olla se vastaus, vaan vastaus pitäisi olla, että okei, hei, että nyt tuo toinen kertoo mulle jotain, mä pysähdyn tänne ääreen ja kuuntelen. Ja vaikka mä oon täysin eri mieltä, niin nyt mä kuuntelen, mitä toi sanoo. Että ehkä sillä on niin kuin syy siihen, että miksi se sanoo noin. Ja vaikka mä olisin eri mieltä, niin mä annan tilaa sille, että se voi sen sanoa. Monestihan siis pelkästään jo se, että pysähtyy ja kuuntelee ja antaa toisen sanoa ilman, että tuomitsee sitä heti, niin avaa taas tilaa sille uudelle keskustelulle. Toinen saa sen sanottua, eikä tule heti dumatuksi. Eikä tule sellaista pelkoa, että jos mä sanon jotain, esitän mun näkemyksen jostain, vaikka nyt eroon liittyneestä asiasta, niin sitten se heti tuomitaan tai matto vedetään jalkojalta tai mitä tahansa muuta. Niin silloin mä huomaan monesti asiakkaissakin, että kun ne rupeaa, miksi sovittelussahan tapahtuu monesti, niin että jos meillä on nyt perheoikeudellisia sovitteluita, niin että sitten kun siellä aidosti ekaa kertaa saatetaan kuunnella toista. Että ihan sieltä sanotaankin, että nyt hei, teidän tehtävä täällä, niin tärkein tehtävä on kuunnella. Ei niinkään, että olisitte äänessä. Kuuntele, mitä toinen sanoo. Ja älä edes niin kuin, hyvä harjoitus itse asiassa kaikille on semmoinen aktiivinen kuunteluharjoitus on se, että pysähdyt, kun toinen puhuu. Niin et ole heti valmiina vastaamaan tai kirjoita jotain. Että nyt mä niin kuin toi sanon noin ja nyt mä tämän pointin haluan tuoda esiin. Vaan kannat tulla ja kuuntelet sitä, kun toinen puhuu. Sitten pysähdyt hetkeksi. Koska kukaan ei pysty kuuntelemaan oikeasti, jos sä oot kuuntelemisen aikana valmistaudut jo vastaamaan. Sun pitäisi vaan antaa toisen puhua ja sitten kuunnella ja sitten sanoa, että selvä, että kiitos hei, kun kerroit. Että siitä voi sanoa, että mulla on tästä niinku vähän eri näkemys, että mä voin sitä, mutta sitten toisaalta sellainen ping-pong-peli, matsi siitä, että mitä on oikeasti tapahtunut, niin se on ehkä hyödytöntä. Mutta pitää antaa niinku toisen ilmasta itseään myös siinä erossa ja kertoa niitä kipukohtia ilman, että on heti tuomitsemassa heitä. Ja aika korjaa monet ajatusvirheet. Että sitten kun vähän aikaa on mennyt, niin sen toisen sanoman voikin ymmärtää eri tavalla tai pystyy näkemään oman toiminnan. Mä ajattelen niin, että pystyy näkemään oman toiminnan niin kuin jotenkin sillai enemmän ilman niitä defenssejä ja ehkä ajattelemaan sitten vuosien päästä, että näin se saattoi ollakin. Ja toi on muuten jännä, kun ton näkee, siis jos ajatellaan, että tavanomainen huoltoriita kestää mitä 1,5 vuotta, ehkä 2 vuotta, kaikki ne kirjelmöineen ja muuta, niin ton huomaa monesti huoltoriitojen yhteydessä, varsinkin jos me saadaan ne niin kuin ohjattua sille sovinnolliselle, ehkä sovittelun kautta sille niin kuin ratkaisutielle,
niin siinä huomaa, että ne niin kuin asiat kyllä paranee ajan myötä. Se ei ole mikään vitsi, kun sanotaan, että mikä tämä sanonta, että niin aika parantaa. Että niin kuin, totta kai sitä voi itse työstää paljon ja ei aika itsessään yksinään kauhean tehokas ole. Mutta kyllä se niin kuin siihen itse reflektioon ja siihen, että miten asioihin suhtautuu ja ihan vaikka pölykin laskee. Mutta pölyhän ei koskaan laske, jos siinä hemmetti niin kuin koko ajan tampataan. Koko ajan se tampaa, niin. Kyllä se aika sillä lailla auttaa, että se vie niinku niistä tunteista ne pahimmat terät pois. Et toki se vaatii niinku työtä ja työstämistä silti, mutta on ajalla myös semmoinen funktio, että se vähän niinku laimentaa niitä tunteita, jotka siinä on noussut. Ja kaikessa elämässä. Kyllähän sä juttelet ystävienkin kanssa. Nyt tänä vuonna 44. Ystävillä on jo aika paljon parisuhteita takana. On sellaista niinku pinta-alaa keskustella. Ja kyllähän me nyt keskustellaan jostain 24 vuotta sitten tapahtuneista parisuhteista ihan eri tavalla, mitä silloin. Toki keskustellaan sillä lailla, että vitsi, me oltiin silloin nuoria ja typeriä. Mäkin olin niin tyhmää, tein sitä ja tätä, mutta ne asiat näkee eri tavalla. Mitä enemmän näkee elämää. Monessa surutyössä puhutaan niin kuin vuosikellosta. Että kun sä oot kerran käynyt siinä vuoden kalenterista esimerkiksi kaikki juhlapyhät läpi siinä uudessa elämäntilanteessa, on se mikä tahansa jonkun surutyön johdosta, niin sitten ne helpottuu. Mä ajattelen sitä semmoisena 24 kuukauden syklinä, jossa on sitten vielä se toinen vuosi, milloin sä harjoittelet elämistä ja peilaat niitä niihin aiemman vuoden tapahtumiin, jotka on niitä ensimmäisiä sun muistoja siinä uudessa elämässä. Että jos nyt jotain aikahaarukkaa, niin mä ajattelisin näin, että se 2 vuotta on semmoinen aika realistinen, mutta kyllä mä nyt sitä mieltä olen, että kyllä 5 vuotta jo on liian pitkä aika työstää yhtä eroa. Niin. 10 vuotta oli sellainen niin kuin turvallinen esimerkki. Mutta siis mä voin ihan itsestäni sanoa, että kun mä muistan, kun mä kävin eroa läpi ja tosi vaikea tilanne, niin mä annoin itse, mehän keskusteltiin sun kanssa tässä ja sä oot ollut niin kuin maailman ihanin, kaiken sanon ja kaiken hyväksyt ja nyökytät aina. Aina tulee uusi asia. Excellent my dear. Mutta siis mä muistan, kun mä annoin itselleni niinku vuoden määräajan, mutta niinku aikaa vuoden verran. Mä ajattelin, että nyt mä niinku suren ja on vihanen ja annan niinku tulla ja jotenkin tuuletan sitä niinku eroa ja suren. Sitten tuli se määräpäivä lähestyi ja sitten oli sellainen fiilis, että tämä nyt ei ihan nyt ole mennyt niin kuin mä ajattelin. Niin. Että mä en ole niin kuin valmis vielä luopumaan siitä surutyöstä, mutta ylipäätään sitä erotyöskentelystä. Ja kävin kanssa eroterapia, se oli tosi hyödyllistä ja näin. Mutta sitten mä ihan annoin itselle lisäaikaa. Katsotaan tällaisen niin määräajan pidennystä. Niin, määräajan pidennys. Niin sitten mä ajattelin, mähän sanoin sulle, mä muistan kun mä sanoin, että mä tarvin vielä pikkasen, että sitten sanoit mulle vielä, että joo, että ota vielä tää vuosi, mutta sitten jos se ensi vuonna vielä puhut tästä, niin sitten mä sanon sulle. Mutta siinä sä oot sillä lailla oikeasti, että sitten se rupesi niinku helpottaa ja 2 vuotta on ehkä semmoinen niinku realistinen aika, jos on oikeasti niinku pitkä parisuhde ja merkityksellinen suhde ja näin, niin mun mielestä se on hirveän hyvä ja lohdullinen tieto siinä mielessä, että kun monet tulee meillekin asiakkaat niinku tosi tuoreen eron tiimoilta, ja sitten ne on erottiin 3 kuukautta sitten ja mä olen aivan yli ja mä olen yli tästä erosta ja parisuhteesta. Katsellaan. Mutta sen huomaa siitä ihmisten käytöksestä ja pelkästään jo siitä, että ne riitaantuu niin pahasti, että ne tulee sitten niinku asianajan puittelemaan. Mutta kerropa mulle, nyt heräsi kysymys, millä pätevyydellä asianajan puhuu surutyöstä? Puhun monen tyyppisellä pätevyydellä, mutta siis surutyöstä nyt kokemuksia on runsaasti, mutta mun molemmat vanhemmat on kuollut. Mä oon ollut aika nuori ja mä oon käynyt läpi sen surutyön. Se ei ole toki verrannollinen esimerkiksi oman lapsen kuolemaan, mutta se on niin kuin asia, joka on määrittänyt koko mun elämää. Ensin heidän sairastuminen syöpään ja sitten heidän kuoleminen siihen. Ja se on niin kuin sieltä surutyöstä mulla on paljon sellaisia työkaluja, mitä mä oon käyttänyt myöhemmin elämässä esimerkiksi erojen työstämiseen. Ja yksi on tämä, että se on niinku raskasta työtä ja siinä on erilaisia vaiheita, mutta että se pitää myös lopettaa. Sieltä tulee mulla se ajatus, että siitä pitää päästä irti, koska sä et voi jäädä siihen. Sä et voi antaa jonkun asian määrittää sun loppuelämää. Mutta sitten siellä tulee semmoisia, muistan kun meidän äiti kuoli ja sitten tuli käymään yksi läheinen perhetuttu, joka oli menettänyt nuorena miehensä. Terveiset Sinikalle, mutta Sinikalta tuli tällainen ajatus, hänen miehensä kuolemasta oli siis jo jonkun aikaa, että muista myöhemmin, että surun pinta on ohut. Että pienikin asia voi rikkoa sen uudestaan. Että se voi olla hänelle vaikka sellainen, että hän luki jotain miehensä vanhoja
tästä on nyt aikaa tosi pitkä aika, mutta silloin niin kuin ainakin hautajaisadresseja. Ja sitten ne kaikki tunteet vyöry päälle. Ja se on, mä sanon, että mä oon palannut niin kuin 20 vuotta tuohon ajatukseen. Ja se on kaikessa mun elämän surutyössä. On se sitten ero, tai se on mulle vaikka äitienpäivä on tosi vaikea tai isänpäivä on tosi vaikea. Sitten mä aina mietin, että se pinta on vaan ohut, että se työ on tehty ja se ei palaa samanlaisena takaisin, koska sitten se menee kohta kiinni. Ihanasti sanottu. Suru. Niin. Ja kyllähän mekin, niin kun me ollaan tätä työtä tehty asianajana 15 vuotta, siis molemmat yhteensä 30 vuotta niin kuin eroperheiden kanssa ja näin, niin kohdattu aikamoisissa tilanteissa ihmisiä. Kyllä. Ja se, että itsellänikin mullakin on 2 kuitenkin eroa, siis määrittelevää eroa sinänsä, että on avioliitosta ero ja sitten on vielä niin kuin lapseni isästä eroja, on niin kuin sillä merkityksellisistä suhteista eroja. Ja sitten joutuu tekemään sitä erotyötä just esimerkiksi äitinä, pienen lapsen äitinä. Siinä on, niin kuin, on tarvitseva pieni lapsi ja sitten samanaikaisesti sun pitäisi jotenkin niin kuin handlata, olla jotenkin kokonainen ihminen, kun sä oot oikeasti ihan rikki ja näin. Että sillä niin kuin omien kokemusten kautta pystyy hyvin reflektoimaan sitä, mitä sitten asiakkaat kokee. Tietenkin eihän asianajotyötä voi tehdä niin kuin sen oman kokemuksen kautta, vaan me tehdään sitä myöskin sen takia, kun me ollaan tehty tätä niin pitkään ja me ollaan asiantuntijoita ja koulutettuja ja näin päin pois. Mutta sitä pystyy niinku kuitenkin sit asettumaan niinku tosi vaikeassa tilanteessa olevan ihmisen asemaan. Ja mä väitän, että se niinku vähän täydentää toisiaan sit se, että ne kaikki kokemukset myös ja ne elämän kirjo, mitä me ollaan niinku tässä työssä nähty. Ei pelkästään niinku huoltoriidoissa tai eroriidoissa, vaan sittenhän me ollaan paljon avustettu rikosasioissa. Tosi vaikeassa tilanteessa olevia esimerkiksi asianomistajia, lähisuhdeväkivalta- ja seksuaalirikosasioissa, missä on niinku kohdattu tosi kamalia elämänkohtaloita. Niin mä väitän, että sitä kun näkee ja jotenkin reflektoi työssä ja kohtaa tosi laajalla skaalalla niin kuin vaikeasti erotilanteessa olevia ihmisiä, niin sitä kautta niin kuin näkee sitä, miten eri tavoin ihmiset prosessaa ja miten sitten käy ihmisille, jotka ei käy vaikka tee erotyötä tai ei prosessaa sitä eroa loppuun. Miten ne sitten vuodesta toiseen niin kuin palaa siihen ja palaa meidän asiakkaiksi esimerkiksi. Että siinä on niin kuin näkee sen niin kuin eron myös siinä, että mitä tapahtuu, jos työstää eroa tai jos työstää niin kuin, tai ei työstä eroa tai hyppää uuteen parisuhteeseen ja sitten onkin sitten sen kumppanin kanssa uudestaan sitten menee sukset ristiin ja tulee meidän asiakkaaksi. Just näin. Koska ero, käsittämätöntä. Niin, koska ero on ihan hirveän vaikea. Joka tapauksessa. Jos ei ero ole sulle vaikea, niin mä ihmettelen kyllä, mistä on kyse. Niin koska siinä on joka tapauksessa laskuja ja vaikeita vaiheita ja kaikkia, niin sen takia on entistä tärkeämpää, että se pohjatyö on tehty hyvin. Tähän nyt sitten semmoinen musiikki taustalle, sellainen joku maailmoja syleilevä. Jokainen ero on hyvä. Sä pystyt eroamaan ja elämään sen kanssa. Niin, mutta se on totta, koska eroja on niin siis laidasta laitaan, että se on kyllä oikeasti ihan totta, että jokainen ero voi olla hyvä. Jokainen ero sattuu varmasti ja on niin kuin vaikeeta, mutta että jos ajattelee niin kuin elämänmuutosta ja eropäätös on tehty, niin silloin se ero on väistämättä hyvä. Ero on hyvä. Siinä tapauksessa päätös on tehty, mutta pitää myös hyväksyä se, että sekin on osa eroprosessia, voi olla, ei aina välttämättä, mutta todella usein. Että siinä tulee jotain vaiheita, epäröinnin vaiheita. Siinä totta kai tulee varmasti surua ja vihaa ja kaikkia näitä perustunteita, mutta meillähän voi olla henkilö, joka on täysin varma siitä, että haluaa erota. Hän on pitkään suunnitellut jo ensin taustalla ja sitten niin kuin puolisolle kertoo ja ei ole tullut mitään sellaista niin kuin äkillistä pommia. Siihen on yhdessä ajauduttu ja kasvettu niin sanotusti erilleen. Ja sitten muutetaan erilleen ja ero konkretisoituu. Ja sitten siihen voi tulla joku semmoinen epäilyksen vaihe. Sekin on normaali osa sitä erotyötä. Ja sen työstää ja tunnustelee, onko tämä sitä, että mä oikeasti haluan palata vai en halua. Kaikki vaihtoehdot on auki. Mutta siinäkin tämä niin kuin armollisuus itselle ja sitten se, että ei ero ole mikään lineaarinen prosessi. Ei todellakaan. Se voi olla joku kauhea, että se vuoristorata, niin kuin mä puhuttu, että kääntää jossain vaiheessa suuntaansa tai mihin tämä nyt menee. Nimenomaan. Mutta jokainen ero voi olla hyvä. Aika vähän on täysin katastrofaalisia eroja. Ja sitten, että eronne ei tarvitse olla niin kuin, ei mitään täydellistä eikä mitään sillä tavalla mitään
manuaalia, että näin teet tai saat hyvän eron, vaan että eron niin kuin pitää olla riittävän hyvä. Mitä tämä riittävän hyvä sulle, Anna, tarkoittaa? Riittävän hyvä. Se on, mihin kaikki pääsee. Riittävän hyvä ei ole edes mikään keskiarvo, vaan se on riittävän hyvä, eikä millään yleisillä standardeilla. Mä monesti ajattelen myös omaa, kun on tätä itsemyötätuntoa harjoitellut ja sitten sitä niin kuin itselleen anteeksi antamista myös niistä omista teoista tai sanomisista tai tunteista, että se oli paras, mihin sillä hetkellä pystyin. Tämä on myös sellainen ajatus, mihin mä monesti palaan, jos mua niin kuin harmittaa joku oma käytös jossain vaikka ihmissuhdetilanteessa. Mulla ei ollut voimavaroja silloin enempää. Ja silloin se oli riittävän hyvä, vaikka se olisi muiden mielestä ollut ihan paska. mutta se oli mulle riittävän hyvä. Niin. Ja sitten mua jotenkin ottaa päähän kauheat semmoiset niinku odotukset ja jotenkin semmoiset niinku standardit, mitä meillä on yhteiskunnassakin asetettu siihen, että mihin pitää päästä, että on niinku vaikka hyvä yhteisvanhemmuus ja hyvä sitä ja hyvä tätä. Ja pitää olla kauhean niinku odotukset ja kauhean korkealla rima. Että pitäisi oikeasti niinku alentaa sitä rimaa, että on riittävän hyvä. Että oikeasti me niinku pärjätään ja niinku päästään tästä yli. Ja tää on niinku, me hoidetaan tämä ihan riittävän hyvin. Että sen täytyy niinku riittää sen, että ei me voida niinku ajatella, että tavoitellaan kauheat ideaaleja ja tosi niinku mahdottomia. Että joku Gwyneth Paltrow, niin conscious uncoupling, jotka hoitaa niinku. Mä haluaisin nähdä, mitä pihapesteisiä siellä, että sä lähetellään palas sinä helvetin tulessa. Niin. Mutta niinku, sitten kun niinku julkisuudessa niin aina erot on niinku jotenkin semmoisia sopuisia ja hyvin hoidettuja. Ja oikeastihan se on niin, että vetäydytään jonnekin taka-alalle ja tapellaan niinku 2 vuotta ja sitten tullaan niinku ulos sit sen kanssa sitten, kun ollaan niinku jotenkin sopusoinnussa ja sitten hoidetaan asiat hyvin ja ollaan sovittu asiat, mikä on tietenkin hienoa ja ymmärrän täysin, että ei tietenkään niinku yksityisasioita haluta velloa niinku, tai vatvoa julkisuudessa, mutta sitten se mielikuva, mikä tulee ihmisille, että kun julkisesti ja mediassa ja muuten, niin on kauhean korkealla ne tavoitteet, mitä eron jälkeinen elämä pitäisi olla. Pitäisi tulla toimeen heti kaikkien kanssa ja pitäisi tulla niinku juttua vaikka lasten toisen vanhemman kanssa, joka on ihan ääliö omasta mielestä sillä hetkellä ja näin. Ja sitten itse itsensä kanssa, kun itse niin kuin mokailee ja tekee tyhmiä ratkaisuja ja muuta. Ja sitten tietenkin niin kuin soimaa itseään siitä, että on tehnyt tyhmiä ratkaisuja. Kun pitäisi oikeasti vasta ajatella niin, että mä tein tosi tyhmästi, mutta se oli niin kuin, mä en pystynyt tai kyennyt sillä hetkellä parempaa. Ja sitten voi korjata niin kuin siitä eteenpäin sitten vaikka katsoa peiliä ja tehdä toisin. Niin, no siitäkin niin vielä on niin joku vertauskohta, mutta se ei ollut itse asiassa vielä mitään tähän verrattuna. Niin, new low point. Mutta se riittävän hyvän täytyy riittää. Et mun mielestä se on, niinku, et se on niinku, silloin on niinku hyvä ero, kun voidaan todeta, että hei, että me pärjättiin. Että me päästiin eteenpäin, pärjättiin. Ja me niin kuin ei tapettu toisiamme ja päästiin eteenpäin ja nyt me avataan uusi jakso elämässä ja mennään eteenpäin. Toi on hyvä rima. Jos siitä selviää tappamatta toista. Halleluja. Siitä lisää sitten myöhemmin. Että miten päästään siihen, että ei tapa toista erossa, niin se onkin sitten niin kuin konkreettisten ohjeiden paikka seuraavassa jaksossa. Joo, kyllä. Kiitos kaikille 2 kuulijalle siellä. Toivottavasti teitä on ensi kerralla vielä enemmän. Kaverit mukaan. Erouteliaita olemme kaikki. Mutta joo, kiitos munkin puolesta. Ja jatketaan jutustelua seuraavassa podcastissa. Ja kannattaa ottaa meidän kaikki kanavat tilaukseen, sometilit ja sitten myöskin podcast-seurantaa. Niin tulee paljon asiaa erosta. Ei muuta kuin eroamisiin. Eroamisiin.